Se on varmaan vain pätkästä tuosta. Ota mä katson, että mihin se kääntää. Jos se lentää tonne skuttaan, niin sit se ei tuu pörrää tohon minuuttiin. Aloitetaan vaan, kun se voidaan tosta. Aloittaa vaikka tälle vähän hymyilee vaikka muuta. Kuvauskamera. Ira. Aloita vaan. Morjesta, nimeni on Riku Ahola, olen 33-vuotias valtiotieteiden maisteri. Lähdin politiikkaan mukaan, koska haluan siihen lisää avoimuutta. Haluan ihmiset mukaan päätöksentekoon ja haluan päätöksenteon ulos kabineteista. Kansanedustajana haluan ajaa 3 teemaa. Yksi liikunta, 2 talous, 3 asuminen. Olemme täällä Malmin lentokentällä. Alue tulee muuttumaan tulevaisuudessa. Kulttuurihistoriallinen toimintaympäristö. Oli muuten tosi hyvä. Kansanedustajana haluan ajaa 3 teemaa. Liikunta, talous ja asuminen. Helsingin liikuntalautakunnan puheenjohtajana haluan, että jokaisella on mahdollisuus harrastamiseen. Ei, todennäköisesti se. Edustajat ei pysty